Mennäänkö Sammakka tuohon maailman pyörään? Se menee noin korkealle, katso. Onko täällä mitään muita laitteita? No on, mutta minä haluaisin tuohon. Jos nyt mietitään vielä, Jouko. Joo. Tuo olisi kiva. Se menee aika korkealle ja katso, se jäi tuonne ylös. Ihanaa! Arvaas mitä minun tekisi mieli? No. Hattaraa. Tai mennäänkö tuohon? Ai tuollaiseen vuoristorataan. Se menee hurjan kovaa. Niin näyttää menevän. Kun minun pitäisi ehkä käydä Siiri ensin vessassa. Entä jos Sammakko mentäisiin tuohon? Ai noin korkealle. Se keinuu hienosti. Tämä toinen näyttää paljon kivemmalta, mikä menee tässä matalammalla. Eikö se olisi sinustakin Se on kivempi? tylsä. Minä menen ainakin tuonne. Heippa! Heippa!